Mikäs teidän ongelma nyt on? Jotain. VT saanut kaivorengasta vasten, mokoma. Noin, se pitää tehdä pöydän kulmaa vasten. Vanha tekijä. Ja nyt lähdetään sit Koivusaari-rokkaan. Nyt lähdetään rokkaamaan. No niin, rantetäti, siellä ottaa, kato omat joku. Ei, kun tää pitää juo ennen. Niin pitää. Ei saa viedä omia, kun ne rahastaa siellä. Hyvä on. VT sai tän kuohuamaan. Onko hyvä? Tää on hyvä. Ai. No niin, nyt lähetä. Lopetat. Vaari menee perkele. Kymijokea vastavirtaan tuolla skootterilla. Kattokaa, kun tulee komea aalto siitä. Nyt se pysähtyi kattoo, että mikä saatana häppeninkö täällä on. Mä saan tällaisen hienon rannekkeen. Tosi hienon värisen. Minne se, no se tietysti kääntyy, tehdas tulee vastaan. Tää on paikallinen nuoriso saapunut tuonne saareen viettämään aikaa. Kato, nyt se menee se vaari tietysti juttelee niille. Päivää pojat, olisiko tulta? Kato, kyllä menee. No niin, sehän on kätteri. Varmaan menee vittuilemaan, että mitä te nuoret miehet täällä juotte. No niin. Mikähän tässä sinänsä tää järjestelmä on aika mielenkiintoinen, että toi anniskelualue on puolet tän muun alueen koosta. Toisin sanoen, olisi ollut järkevämpää, että koko alue olisi anniskelualue, että tästä olisi pieni semmonen selvä alue. Niin ja sitten me ainut raivuraitti täällä vaan istutaan ja katsellaan, kun sukulaiset vetää kaljaa tuolla. Aika surullista. Pitihän se nyt tulla kuitenkin katsomaan tuota kylän omaa juhlaa, kun sitä niin paljon on mainostettu joka vuosi, niin kerrankin tullaan itse paikalle. Perhana, kun aina siitä niin mainostetaan. Kello on 20:07 ja myönnän olevani ylpeä, sillä olen havainnut muutaman selvästi selvänä olevan ihmisen. Vähän on kostiata tunnelmata. Ehkä täällä kohta tulee musiikki. Siellä on jotain taistelua näköjään. Portsareiden kanssa. Mielenkiinnolla odotamme, minkälainen nakkijonotappelu täällä voidaan vielä kokea. Mitä tämä on? Anniskelualueelta poistuu ihmisiä. Pääsevätkö he portista törmäämättä järjestysmiehen tai aidan kulmaan? Mikähän olisi muuten, jos kaikki ihmiset nyt kuolluttaisiin, mikä olisi yhteenlaskettu promille määrä? Se voisi olla aika paljon suurempi kuin mikä täällä on ihmisten määrä. Mä väitän, että se olisi aika paljon suurempi. Aika paljon tätä alkoholia tuolla saa, kun ei täällä selvällä puolella ole varmasti montaa kymmentä ihmistä, mutta kalja maistuu. Täällä toi yksi ukko, kuka tuolla soittaa, niin on mulle sukuukin kai. Et yksi noista on mun suku, joka tuolla soittaa, en tiedä kuka on. Terveellisyyttä on, kun kaikki maailman kastikkeet pistin päälle. Se on kaikilla mausteilla ja koko rahalla, että
Kello on kohta 10 ja ei ole vielä yhtään sammunutta näkynyt, mutta hirveet savut sieltä tulee, joku taiteellinen performanssi. Siellä ne petturit siellä weekend-festivaalilla, niin siellä ne ei varmaan edes jonosta pääse sen verran, että ne saa syödä makkaraperunat ostettu. Ei varmaan saa siellä 60 000 ihmistä siellä, niin voi olla, että makkaraperunajono on pianoinen. Samoin kuuluisa festarivessa on siellä varmaan aika siistissä kunnossa. Semmoset makkaraperunat, tää on oikein festariruokaa. Kohta tulee Pelle miljoonaa. Vähän sataa, mutta tämähän on kesästä. Mitkä on Näremännän tunnelmat? Mikä on tämänhetkinen vaikutelma tästä tullut tästä tapahtumasta? No ihan mukavaa, että saatiin vähän lisää jengiä tänne paikalle. Täällä on nyt aika paljon. Täällä on paljon enemmän. Saatikka mitä se on ollut silloin 2:30, kun tuo on alkanut, niin on varmaan näyttänyt aika huonolta. Tietysti tälle iltaan, kun toi äskeinen heavy-bändi taitaa olla täältä Kouvolan suunnalta ja aika kova nimi kai näissä paikallisissa piireissä ilmeisesti. Niin varsinkin nyt Pelle Miljoona, joka alkaa kohta soittaa, niin sehän on nyt legendaarinen artisti, niin se varmasti vetää oman osansa. Nyt on porukkaa tullut enemmän. Kahvit just hörästii tuolla. Kyllä siellä ihan hyvät makkaraperunat oli, ei siitä mihinkään. Ryyppyrante ei nyt näy, että se olisi ihan hauska tuolta spottaa, mutta ei se mitään. Pienessä kesäsateessa niin porukkaa on. Mä veikkaan, että täällä on yli 500 ihmistä. Ihan helpostikin tonne anniskelualueelle on sen verran pakkautunut ihmisiä nauttimaan olutta. Joo, tosiaan kun Pelleä venattiin, niin meinattiin, nähtiin herra, kun se meni Pemarille suoraan raporttioihin. Ajateltiin, että äiteillä vähän vaatteet jo otti sadeosumaan, niin tultiin tähän autolle. Vähän kuivaa hynttyitä päälle. Sitten Parselasta Jannu vaan oli silleen, että voisitteko vitosesta heittää Maijakselle. Ja se on semmoinen paikallinen kuuluisa viiden tähden saluuna, kapakka, baarjua, tuolla räkällä, mikä sitten haluaa antaa. Niin kysyvät vaan, että heitetäänkö vitosesta heitätte Maijaspubiin. Ja me oltiin, että mikä ettei. Että kyllä nyt köyhälle raha kelpaa aina. No hae siihen huivi. No sitten ei muuta kuin äijät takapaksii tai tonne penkille ja Maijakseen lähetti ja ei siinä mitään. Sitten ne sanoo, että tulkaa nyt työkin ottamaan yhdet ennen kuin Pelle soittaa. Me sanoo, että ei me ollut ikä riitä, me on vasta 14. Sitten se on silleen, että no perkele, minäkin oon 16, että mä oon tänään ainakin 10 kertaa päässyt. Pääsi sit siihenkin. Että kyllä varmaan, ehkä, no en tiedä minusta, mutta se oli kyllä ihan hiton vanhan näköinen. Kun sä sanoit, että se on 16, niin pääsi sinne Maijakseen ihan hyvin. Enkä sinänsä ihmettele, oli se vanhan näköinen. Sitten mä kysyn, että oot sä 98, niin ei kun mä oon 99. Niin mä oon 00, niin se on niinku vuotta vanhempi. Mut kyllä se aika vanhan näköinen jätkä oli, että varmaan täällä maalla niin pääsee kaljalasin ääreen perkele. Mut sellainen. Siitä saatiin muutama kulkuri Maijaspuppi.
opin ottamaan olutta. Ja vitonen, jes. No niin, sinne lähti Foppien. Foppien kanssa lähti ensimmäinen innokas. Pidot paranee, väki vähenee. Tomotti. No niin, sinne meni sitten ensimmäinen innokas. Foppa haki. Onko se Pelle jo soittamassa? En tiedä. Voi ollakin, en tiedä. Joo, tässä on tää Koivusaaren maa uimala. Täällä näin. Myllykoski. Se pitäisi ihan tällä punaisella minuutilla, ellei olla jopa minuutin jo yli, niin kello on 12:30, niin se pitäisi Pelle Miljoona nimisen herran tulla tonne veisaamaan. Tossa se näkyy jo tosiaan, kun se meni, niin siellä punaiset rastat hehkuivat, että ihan oli mies. No niin, siellähän se tuleekin. No niin. Oikein hippien ja punkkareiden isäukko perkele. Katsotaan, niin sehän vetää rumpuja ja laulaa. Se on niinku remu. Okei, hyvää iltaa ihmiset. Koivusaari rock. Toivottavasti tämä sade ei hirveesti pääse häiritsemään meidän esitystä ja teidän viihtyvyyttänne. Oh,
Tällaiset bileet on järkätty täällä ja erityiskiitos äänentoisto. Pituu hieno servisi tänään. Kiitos. We want the more tulee nyt. Niin, mitä? No niin, nyt on sitten juhlat loppu ja täällä viiää tätiä. Täti on vähän kyllä enää pelkkä. Ei sitä saa kuvata. No niin, tätiä viedään niin perkele. No oliko täti hyvä? Oli hyvä. Oli helvetin hyvä. Tykkäsit? Tää on niin kestävää. Tää on ihana rokki peippi. Tää on aika... Vaikka en nähnytkään pelleen. Niin niin. Voi. Kuulit sä pellen? No kuulin pellen. Eikö se oo kovas kunnas kuule? Liehän se on tonikään eikä äänikään ole mennyt. Voi jumalauta, että mä en nähnyt edes. Se on pieni mies siellä rumpujen takana. Se oli kyllä hyvä juttu. Kovan setin veti. Hyväs pers! Sitä veeti! Joo! Miten se osaat? No niin, nyt lähdetään Koivusaarirokista, että täti on kyydissä pienessä tukevaisessa. Tai kahden voimin talutettiin, että hyvä kun pysy pystyt, mutta hyvä festari oli, että Pelle kyllä veti porukkaa. Että veikkaan, että yli 500 ihmistä oli maksavia asiakkaita, uskon olleen mahdollisesti jopa 1000. Olihan se eilenkin. Miks sun tälleen autoon? No mulla aina vaihtuu. No kattokaa, niin, mutta hei, mitäs tehdään nyt äiti tän arvio? Mä veikkaan, että tänään oli 700 ihmistä jopa. Kyllä. Et kyllä 1000 oli, koska se oli perjantai ainakin. Mä veikkaan, että yli 1000 ihmistä saattoi olla koko festari. Mut oli Pelle miljoona oli hyvä ja kyllä tänne vois uudestaankin tulla. Joo. Tätikin tykkäs. Mie perkeleen nähnyt. Niin. No mut joo, hyvä festari 5/5. Semmonen. Tervetuloa tänne Kouvolaan.